välistä. Roiha Roihalta hieno tiputus siihen Dumbialle, ja Dumbialla jälleen on vasen jo vapaana. Tällä kertaa ei lähde kokeilemaan. Sitten lähtee puolestaan. Hyvä laukaus Aleksi Tarvoselta. Torjunta jälleen kerran on vapaapotku, että voisi lähteäkin kokeilemaan. Paakasalo kyllä vain kokeilee, ja tällä kertaa se tulee muurin yli. Pääsee nyt ylös sieltä. Kun KPV tulee sitten, ja Paakasalolle avautuu jo vetopaikka. Oli hyvä laukaus. Ja maalipotkulla jatketaan, vaikka KPV-pelaajat ovat sitä mieltä, että olisi pitänyt kulma tulla. Tuosta kuvasta nyt oli vähän puolen vaihtoja. On muuten kaunis haltuunotto Lassi Forssilta. Forsse, Lindberg, ja vetopaikka on jo ja hyvännäköinen. Pommi sieltä myös Joakim Lindbergiltä lähtee. Ei lähde kuitenkaan Laitinen hakemaan sinne, vaan hakee sitten Forssille, joka jälleen saa pallo hienosti alas. Keskityspallo Mekalfaa kohden, ja nyt on Hasselilla myös paikka. Mutta Jari Hassel vähän liikaa jäänyt asettelemaan. KPV:ssä 2-2. Nyt tulee sitten Mekalfa. Mekalfa lähtee kokeilemaan. Tuo vielä kaikilla jäljellä. Nyt tulee sitten paikka, ja se tulee Ylrihemmelekelle. Ei sen suurempaa loukkaantumista. Nyt tulee sitten todella pahan näköinen paikka, ja Huttunen ei aivan ehdi tähän. Tarvonen tulee itse. Saa syötön sinne Sanunulle, ja nyt on Dumbia. Dumbialla vasen jalka jo vapaana, ja pallo pomppii todella, todella vaarallisesti siihen jopa Kasalollekin. Voi sinne maalia kohdinkin pistää sellaisen roikun Pahkasalo. Pistää juurikin maalia kohden, ja se pomppii todella, todella ikävän näköisesti siellä nyt, ja sitten lähtee laukaus. Ei mene sekään maaliin tai maalia kohden, ja tämä sitten tämä Tarvosen laukaus menee. Saa nähdä. Antoni Huttunen tulee tätä vapaapotkua nyt antamaan. Se tulee vaarallisesti ja pomppii maaliin! Se pomppii maaliin! Ja onko se Benjamin Niver, jonka maali tämä on? Nyt ei tahtonut nähdä ollenkaan, että kehen se osuu. Mutta Benjamin Niveri on se, joka lähtee tuulettelemaan tätä maalia. Ja kyllä vain. Mypan oma kasvatti toppari. Benjamin Niveri iskee Mypan 1-0 johtoon. On ollut tässä uudessa Mypassa koko ajan pysynyt joukkue. Ja Antoni Huttunen pallo takana. Äskeinen vapaavotku toiselta laidalta oli vähän heikompi. Minkälainen nyt tulee? Kiertää hyvän näköisesti sinne keskelle, ja se menee. Ei mene maaliin, ja loppujen lopuksi tilanne on. Ja Laaksonen rauhoittaa ja haastaa hienosti. Ja saako vielä keskityksen? Ei, tiputtaa vielä alaspäin. Olli Kähkönen. Kähkönen keskustaan. Rikko Ryöpässä on siinä keskustassa ensimmäisenä. Jopa 5 minuuttia lisäaikaa. Tulee Ahokangas. Videskuuk. Saarinen, ja sieltä lähtee laukaus. Aleksi Tarvosen laukaus. Ja Laaksonen rauhoittaa ja haastaa hienosti. Ja saako vielä keskityksen? Ei, tiputtaa vielä alaspäin. Olli Kähkönen. Kähkönen keskustaan. Rikko Ryöpässä on siinä keskustassa ensimmäisenä. Ja Rikko Ryöpäksen jalkojen kautta. Nyt siellä melkeinkin jää vähän nurmen pintaa, mutta nyt ei ole hänellä varaa jäädä sinne. Ja sieltä tulee hurveen pusku suoraan Tomas Turuseliin. Sitten Vidjeskog. Vidjeskog nostaa. Melkein. Saa keskityksen, ja sieltä tulee myös maali.
KPV tasoittaa. Aleksi Tarvonen osuu. Kauden viides maali. Melkein hyvä keskitys. Ja Aleksi Tarvonen onnistuu. Ja näin myös päättyy tämä ottelu.